for me if I disappear. No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Teurastaja tässä terve. Tultiin tänne Hiiroseen Oulun frisbeegolf-pyhättöön kuvaamaan. Ville Vehkaperä kuvaa mulle tämmösen In the Back 2022 videon. Ja tämähän on oikeastaan In My Jugaa, mutta vähän niinku In the Back. Lähdetään katsomaan kiekot ihan perinteisessä järjestyksessä. Sen verran sanon vielä, että tämä on se minun isoin juga, joka mulla on harvoin on mukana. Tähän mahtuu niin paljon kiekkoa ja tavaraa, että mä aika raskas vettää mukana. Yleensä mulla on pienempi juga, johon mä katson radan mukaisesti ne kiekot. Tai jos ei jugalla pääse, niin sitten on reppu mukana. Mutta tässä on kaikki ne kiekot, mistä mä valitsen sille jollekin radalle, mihin mennään pelaamaan, niin ne kiekot, mitä sillä radalla tarvii. Puttereita mulla ei ole tänä kesänä kuin yksi, ja tämä on tämmönen Discmanian Evolution Special Edition Extra Soft Logic. Näitä mä olen talven nyt kouluttanut ja se on ollut mulle hyvä putteri. Tämä on tämmönen vähän pehmeämpi ja matala putteri, joka sopii minun käsiin hyvin. Sitten kaikki muistaa, että mulla on tämmönen Garrett Gurthin Star Sonic. Tämä on tämmönen vähän spesiaalimpi kiekko, vähän niinku rantafrisbeen näköinen, mutta tällä mie heitä monestikin. Jos oli vähän puun takana tai jossakin ja tarvii heittää semmoista antsalähäriä tai tämmöistä. Täällä on tosi helppo laittaa semmoinen pikkuspini tuosta ja tämä kiekko asettuu tosi rauhallisesti aina siihen kiekon korin viereen. Tämä on siinä hyvä. Sitten kun ollaan tässä putteritaskulla, eli tällä putteritaskulla, niin katsotaan samalla markkereita. Kaksi markkeria kannattaa olla aina mukana. Ei sen takia, että sulla katoaisi se toinen, vaan sääntöjen takia ihan, että jos sulla tulee tietty OP-rikkomus, niin se voit merkata toisella markkerilla sinne OP-rajalle ja lähteä siitä vaikka taaksepäin hakemaan sitä varsinaista heittopaikkaa. Niin kaksi markkeria aina. Toinen on tämmönen teurastajamarkkeri ja toinen on ihan Discmania-markkeri. Sitten mennäänkin jo heittoputtereihin, joita mulla on täällä 4 kappaletta. Aikaisempina vuosinakin tuttu tämä Tuonela Joutsen 2, tämmöstä PT Hardimovia alivakkaa. Tämän kanssa voi luottaa, että menee niin kuin antsassa koko matkan, jos laittaa sen pikku antsassa. Myötätuhlen hyvä kiekko. Sitten mulla on jonkun verran kulunut jo tämä Opto X Pure Kristin Tattari. Tämä on ihan flätti ja suora kiekko. Tämä on sen verran kulunut, että tämä menee kans pikkusen lähtee oikealle menemään. Voi heittää myös myötätuhlen ja tuulettomissa olosuhteissa menee suoraan koko matkan. Sitten uutuuksia omassa päkissä on pari Envyä. Toinen tämmönen Electron Firm Plastikki, valkoinen, joka puolelta valkoinen, tosi hieno kiekko. Tämä on vähän alivakkaampi kuin mitä tämä Eclipse-muovinen Envy. Eli periaatteessa aika samanlaisia. Tätä pystyy heittämään tosi hyvällä teholla, se menee flattina koko matka ja varma feidi. Ja sitten tämä, mikä on tällä Eclipse, eli tämmöisellä Glow-muovilla, niin tämä on sitten vähän vakkaampi. Tämä tekee samaa, mutta lähtee aikaisemmin feidaamaan ja vähän jyrkempi feidi. Näillä sitten heitetään ne tärkeät lähestymisheitot. Sitten täällä takaosastollahan mulla on tietenkin tämmönen Burrellin rangefinderi, jota hyvin harvoin tarvii, mutta esimerkiksi nyt kun kävin Oudolla radalla, kävin Anin kanssa heittämässä kisaa, niin siellä oli muutama kohta, missä halusin mitata. Toinen, missä tämä on tosi hyvä, on se, että kun kaveri kysyy, että onko yli 10, niin tällä voit mitata sen. Meet siihen markkerille ja mittaat niin siihen yläpantaan, että onko yli 10 metriä vai ei. Niin tämä kertoo niin 10 sentin tarkkuudella sen, että oliko vaiko ei. Semmoinen amatööritipsi teille kaikille. Eli sitten katsotaan midarit seuraavaksi. Ja niitä mulla on täällä muutama kappale. Lähdetään tietenkin liikkeelle alivakaimesta.
eli tämä on tämä Discmanian Primal Run Origin nimeltänsä tämä kiekko. Ei ole ihan alivakaimmasta päästä näitä origineita, että tätä kestää, tämä on niinku vakain origini, mitä itse on heittänyt. Ja siinä mielessä hyvä kiekko. Pitää hyvin kulman loppuun asti, jos heittää ansassa. Sitten pitempään päkissä on ollut Discraftin ESP Butch SS. Tämä on suora, varmatoiminen kiekko. Ei feidaa oikeastaan yhtään mihinkään suuntaan, vaan menee koko matkan suorassa. Sitten uudempana kiekkona on tämmönen Iron Samurai 3. Tämä on tämä Eagle McMahonin Signature Series Color Glow C-Line MD3. Lyhyt ja helppo nimi. Tämä on ollut itsellä aika samantapainen kuin mitä tuo Butch SS. Että ei olekaan niin vakkaa mitä olettaisiin, vaan tämäkin lentää hyvin samalla tavalla kuin tuo Butch SS. Ja jos me lähden radalle ja pitää vähentää kiekkoja, niin luultavasti tämä kiekko tippuu pois ja toi Butch SS jää sitten päkiin. Sitten on toinen MD3, Iron Samurai 2, joka on sitten selkeästi vakkaampi kuin mitä on tuo Iron Samurai 3. Ja tämä onkin tämmöistä Glow Metal Flake C-Line MD3 muovia. Ja tällä me heitän sitten semmoisia lähäreitä, missä me huomaan, että putteri ei ihan riitä perille. Ja vakaimpana midarina on sitten MD5. Tämä on ihan tämmöinen perus stokki C-Line. Ja tätä me käytän tosi paljon kämmen lähäreihin sitten myös, koska tämä on niin ylivakkaa, että tällä pystyy luotettavasti meikäläisen tekniikalla tekemään ne kämmen lähärit. Harvemmin tulee tällä päkkäriä heitettyä, mutta tietenkin jos on kova vastatuuli tai joku, niin tätä voi heittää. Tämä on aika matala profiilinen ja tosi flätti. Siinä oli oikeastaan minun midarit sitten. Jos siihen haluat just tämmöisen maailman parhaan in the back videon, niin sehän on täysin mahdollista. Varsinkin jos olet Oulussa tai Oulun seudulla, niin ota yhteyttä Ville Vehkaperään ja sopikaa Villen kanssa kuvaukset, niin sieltä tulee tämmöistä tuotantoa ulos. Sitten mennään katsomaan ne väylikset seuraavaksi. Niitä mulla onkin täällä aika iso nippu ja näistä on kyllä helppo sitten niin karsia, kun lähtee sinne radalle. Panhan nämä näin päin, niin käyhän hitaimmasta nopeampaa. Tämä on vähän siinä rajamailla, että onko tämä väylis vai midari. Tämä on pursi. Nykyään tämä on kaiketi viitosnopeuksinen, eli midari. Mutta itse pidän tätä niin enemmän väyliksenä, koska tämä lentää niin pitkälle. Tämä on ollut mulla monta vuotta mukana päkissä ja on kulunut jo vähän alivakkaaksi. Eli tässä jos haluaa heittää pitkiä heittoja, eikä tarvitse laittaa hirveästi tehojakaan, niin tämä on siinä hyvä kiekko. Ja ei siitä sen enempää. Pannaan se tonne. Sitten tämmönen uutuus itselle on tänä kesänä päätynyt päkiin. Viime kesänä tätä vähän totuuttelin jo, mutta en osannut tätä heittää silloin suoraan sanottuna. Tänä kesänä otin tämän matkaan, kun lähdin kenttäharjoituksiin ja huomasin, että tämä on aivan timantti. Tämä lentää aivan sairaan pitkälle ja tämä on tämmönen kiekko kuin Axiom Discin Crave. Tämä on 6,5 nopeuksinen, 5 liitoja, miinus 1 vakaus ja ykkösen fade, eli ei hirveästi fadeä. Lentää suoraan koko matkaan ja aivan sairaan pitkälle. Tämä lentää oikeastaan melkein yhtä pitkälle kuin mulla on nuo distance driverit, mutta tässä on se ero, että kun tämä on kapea rimminen, niin tätä on helpompi hallita. Eli silloin kun ei tarvitsisi kippejä lopussa saada, niin ottaisin mieluummin tämän kätteen kuin jonkun distance driverin. Tämä on vähän kevyempi, tämä on 163 grammaa, että tämä ei ole mikään vastatuulikiekko itselle, vaan selkeästi semmoinen mieluummin myötätuuleen tai semmoisiin vähäisiin tuuliin, niin silloin tämä aivan timanttikiekko ja suosittelen kaikille amatööreille ja miksei vaikka ammattilaisillekin. Sitten on täällä vanhempaa kalustoa, on pari Glow Leopardi 3. Tämä on tämä vanhempi ja kuluneempi ja vähän alivakkaampi. Tällä on tullut tähän mennessä aina heitettyä ne silloin, kun tarvii tarkasti osua väylälle ja päästä kuitenkin suhkot pitkälle, niin se on tämä kiekko, jos ei ole vastatuulta. Ja sitten jos on vähän epäilyttävämpi tuuli, niin valitsen tämän uudemman Leopardi 3. Tämä on tosi liidokas kiekko, 7 nopeuksinen ja tällä saapi kontrolloitua ne drivit sinne minne haluaa. Jos vain osaa heittää tai heitto onnistuu. Sitten on FD Second Run, tämmönen hooklabi. Tämä on tosi flätti kiekko ja huomattavan vakkaa verrattuna niin muihin FD-raneihin. Ja tällä tulee myös heitettyä sitä jonkun verran kämmen lähäreitä itsellä. Ja sitten jos on vastatuulta, niin tämä toimii siinäkin.
Sitten mennään vähän nopeampaan, on tämmönen kasinopeuksinen Saint Pro. Tämäkin on tosi kauan ollut mulla päkissä ja kulunut jo melko alivakkaaksi. Ja tätä heittäisin sitten mieluiten vaan niin kuin myötätuhle, jos haluaa päästä pitkälle. Niin silloin tämä toimii. Missään nimessä ei mitään vastatuulia kestä. Mutta ilman tuulta ja myötätuuli, niin tosi hyvä kiekko. Ja tällä uskaltaa heittää sitten vähän ahtaampiin paikkoihin. Ja tässä ei tule feidiä enää ollenkaan. Tässähän on ollut alun perin nelosen loppufeidi. Ja se on kulunut niin kuin pois tästä. Niin tämän tietää, että se asettuu sitten väylälle, jos on vähän ahtaampaakin. Ja paluun päkiin tekee kuuluisa sotakirves. Viime kesänä puotin sen pois päkistä. Mutta kesän aikana huomasin, että se oli virhe. Se oli paha virhe. Koska tämä on niinku myötätuulikiekoista varmasti yksi parhaista, koska tämä on niin alivakkaa. Ja tätä erityisesti tarvii niihin myötätuuliheittoihin. Toinen, mihin tätä voi käyttää, on sitten, jos tarvitsisi heittää väkkärillä oikein iso ansa, joka pitäisi loppuun asti. Niin siinä tämä toimii takuulla. Ja tietenkin sitten, jos haluaa kikkailla, niin hysse flippi. Laittaa reilusti hysseä ja se kääntää suoraksi ja menee sitten lopuun niinku suorassa. Mutta sotakirvestäkin paluun, ei maha mitään. Sitten Saintti. Tämä on tämmöistä optomuovia ja itse asiassa tämä on glow-muovia. Minä huomasin tämän hiljattain, kun mulla oli nämä pimeässä huoneessa ja minä katsoin, ihmettelin, kun tämä siellä niin kuin hohti. Enkä minä tiennyt, että tämä on glow-muovia. Ei tässä lue missään, että tämä olisi glow. Mutta tämä on kuitenkin glow ja tämä on niin kuin paras Saintti, mitä olen ikinä heittänyt. On toki kulunut jo vähän alivakkaammaksi. Toimii myös myötätuulessa ja tätä voi heittää. Sitten kun on ihan neutraalit tuulet, niin tämä lentää pitkälle ja pikkuhyssestä laittaa, niin löytyy kaukaa ja löytyy keskeltä väylä. No sitten hypäätään vielä väyliksessä ihan sinne ylivakaaseen päähän ja löytyy tämä Sextonin Firebird. On muistaakseni 2016 vuosimallia ja tätä minä käytän paljon kämmenheitossa, koska tämä on sen verran paljon ylivakkaampi, että minun huonolla kämmentekniikalla pystyy laittamaan ansassa. Ja silloin saan sen maksimin pittua ja kuitenkin luotettavan loppufeidin. Vastatuulessa päkkärillä toimii hyvin. Ja sitten jos tarvii saada isoja skippejä, niin tämä hoitaa kyllä myös skipit sitten. Loput onkin sitten distance drive ja utility kiekko. Sitten mennään sen distance pannun puolelle ja monesti jotkut sanoo pätevästi, että amatööri tai tuommoinen lyhyelle heittämä ei tarvitsisi distancepannuja, mutta kyllä niitä tarvii. Siis distancepannulla heitetään distancea ja that's it. Lähdetäänpä kattoon, täällä on jonkunlainen nippu näitä. Otetaan ne tuosta taas esille. Ja mulla on tässä, yksi jäi vielä tuonne. Pari tämmöistä, taitaa olla kymppinopeuksia kiekkoja, jota on vähän vähemmän käytä. Ja nämä yleensä karsin pois päkistä, jos sitten on niin kuin vähemmän tilaa. Päkissä. Löytyy tämmönen, tämä on PD, tämä on tämmönen Avery Jenkinsin Glow C-Line PD, Dark Maul nimeltänsä. Tämä toimii, tätä käytetään niinku kämmenheitossa. Tämä on vähän alivakkaampi kuin tuo Firebird. Sitten ihan tämmönen uusi kiekko on tämmönen kuin CD2 itellä. Tätä olen varsin vähän heittänyt ja tämä, minkä hommasin, oli yllättävän ylivakkaa, tai siis vakkaa. Ootin, että tämä olisi ollut alivakkaampi. Yhdeltä kaverilta kokeilin semmoista, mikähän se oli, Roaming Thunder 2, ja se oli todella, todella makea kiekko. Ja halusin sitten itselle CD2, mutta tämä oli ihan erilainen tämä hooklabi ja huomattavasti vakkaampi. Tämän kanssa olen vähän opetellut tätä, että tuleeko tälle käyttöä vai ei. Tämä on aika kuvukas myös, ja en tiedä, jotenkin en luota heittää tämä vielä vastatuuhlenkaan, johon tämä voisi olla just se hyvä kiekko. Tätä pitää enemmän vielä kouluttaa, että se oikeasti vakiinnuttaa sen paikan tuolla päkissä. Tai sitten pitää hommata jostakin se Roaming Thunder 2 vai mikä sen olikin. Ne on aika kovissa hinnoissa, mutta jos sulla on halvalla myytävänä vähän käytetty, niin pistähän vaikka IG:ssä viestiä. Mutta nämä on sillä lailla, mitkä monesti karsiutuu itsellä pois ensimmäisenä, jos pitää vähentää. Sitten on selkeä myötätuulikiekko. Air Halo 155 grammaa vain painaa. Mutta tämä toimii just niihin myötätuulidistanseleiskautuksiin, koska tämä on niin kevyt, se jaksaa pitää sen kulman paremmin. Ja tämä on myös siitä villikeikko, että tätä voi kyllä heittää sitten tuulettomissa olosuhteissa kanssa. Toki se kääntää vähän yli mulla, mutta tämä lentää aivan hirveän pitkälle. Tämä on aivan älyttömän ohut keikko, tässä ei ole ilmanvastusta juuri mitään, mutta tarvittavat nosteet löytyy. Sitten mennäänkin tänne Dessu ja
DD3-osastolle. Täällä on tämä vanha kunnon luumu, eli Avery Jenkinsin, onkohan tämä on kolmerivinen AJ-dessu. Ja tämä on tämmöinen kuukas, tosi alivakkaa. Ville sanoi mulle jo viime vuonna in the back, kun kuvattiin, että ja tähän tuo jo pois backista, kun se niin alivakkaa. Mutta vielä se siellä kulkee. Ja just niitä myötätuuliheittoja varten, koska tämä on niin älyttömän alivakkaa, että tämä uskaltaa heittää myötätuulenkin. Mutta ei oikeastaan paljon muuten. Sitten tämä on oikeastaan se kaikista distanssipannuista mulla se, mitä minä heitän mieluita ja eniten on tämä Eco DD3. Tämäkin on kulunut jo alivakkaaksi ja ollut ostettunakin jo aika alivakkaa. Ja, mutta tämä toimii itsellä hyvin. Se menee sen matkaa suorassa, mitä tarvii ja tosi maltillisilla feideillä sitten tulee alas. Ja tällä me saa heitettyä ehkä ne luotettavasti ne pisimmät heitot sitten. Ei missään nimessä kestä mitään vastatuulta. Sitten minun vanha kolmerivinen AJ-dessu, ensimmäinen dessu, minkä olen ostanut ikinä. Ja tämä on edelleenkin backissä. Tämä on jo jonkun verran nyt kulunut, kun olen huomannut, että täällä on aina pitänyt itsellä vastatuulikiekkona niin kuin tähän mennessä. Mutta viime talvena talviradalla jo käytin tätä ja huomasin siellä muutamassa kohtaa, kun oli tuulta, että eihän tämä enää kestäkään. Ja tästä on alkanut tulla nyt semmoinen työhevonen, jota pystyy käyttämään tuon DD3, Eco DD3 lisäksi niihin pitkiin leiskautuksiin. Tähän voi niin kuin luottaa, että se ei flippaa silti liikaa. Sitten täällä olisi tämmönen, mikä oli viime vuonnakin päkissä, tämmönen hooklapidessu. Tämäkin oli mulla viime vuonna vastatuulikiekko. Tässä on säilynyt paremmin tuo vakkaus, koska olen sitä vähemmän käyttänyt. Ja silloin kun on vähän vastatuulta, niin käyttää joku tätä mieluummin kuin tuota AJ-dessua. Mutta ei semmoisia kovia vastatuulia tällä kuitenkaan. Tällä saa myös kippejä jonkun verran aikaiseksi. Sitten on pari uutta kiekkoa täällä. Löytyy Cloudbreaker 3 ja sitten Calvin Heimburin tämmönen halodessu. Ja nämä on vielä itselle niin kuin tosi vakkaita kiekkoja. Saa laittaa huoletta ansassa, kun heittää päkkäriä. Ja silti ne sieltä reilusti palauttaa. Ja jos heittää flättinä, niin ei lennä kyllä kauas. Ja tulee älyttömät skipit. Eli näillä on just se käyttötarkoitus. Nämä kummatkin lentää vielä aika samalla tavalla. Sen mä olen huomannut, että tämä Cloudbreaker on pikkasen pehmeämpää muovia kuin mitä tämä halodessu. Eli se on lähinnä siitä mieltymyksestä kiinni, että mikä keli on, että kumpaa heittää. Jos on oikein lämmin keli, niin voisi olla paremmin tämä Calvin, koska tämäkin pehmenee sitten jo. Jos Suomessa tulee lämmin kesä, niin sitäkin voi ehkä käyttää. Muussa tapauksessa sitten tämä Cloudbreaker 3. Aika vähällä käytöllä kummatkin, mutta Toppilan tuulissa voi tarvita. Sitten olisikin vielä utility-kiekot jäljellä. Sitten on jäljellä vielä tämmöiset utility-kiekot, eli temppukiekot, trixot-kiekot, mitä tarvii. Ennen kuin niitä katsotaan, niin näytän, että on hommannut tämmöiseen onkivavaan, tai tällä saa kiekkoja ongittua. Tämä on yli 4 metriä pitkä, ja tästä voi olla paljon hyötyä ja iloa radalla. Jos jää korkealle puuhun kiekko, niin tällä luultavasti sinne yltää, tai vesistössä, niin saa otettua pois. Tässä on se hyvä puoli, että tämä on tosi pitkä. Muistaakseni 4,3 metriä, vai peräti 4,6 metriä pitkä. Tämä painaa jonkun verran paljon, että sitten jos on tietynlainen rata, niin tämä kyllä jää pois. Mutta ainakin hyvä olla autossa mukana, jos ei muuta, niin voi sitten kierroksen jälkeen hakea, jos on jäänyt kiekko veteen tai puuhun. Sitten mulla täällä sivutaskussa vielä löytyy yleensä aina isosta tsukasta vähän evästä ja nessuja ja ensiapupakettia ja vähän tuota varaosia ja tämmöisiä tuohon tsukaan, että jos lähtee joku rengas irti, niin löytyy sitten uutta pulttia siihen. Tämmöiset on hyvä olla varsinkin turnauksessa, jotakin kylmäpussia tai muuta vastaavaa ensiapupakkausta, laastareita ja tämmöistä. Vaikka et itse tarvis, niin pelikaverille voi tulla joku haaveri ja se voi tarvita. Sitten tietenkin me kaikki tarvitaan pyyhkeitä. Niitä mulla löytyy aina täältä mukana Vinopino mikrokuitupyyhkeitä, ihan tommosia halpoja, mitä saa marketeista ja normaalikaupoista. Ja mikä tärkeintä, niin tulee Suomenkin kesää ja lämmin. Okei, vesisatteella mulla on ollut käytössä tämmönen Friction Glovin hanska, jossa on oikein inhottava keli, ettei saa piettyä kerta kaikkiaan kiekkoja ja käsiä kuivana, niin Friction Glow toimii siinä. Sitten uusi tuote, oululainen, Made in Finland, Made in Oulu Kempele. Tämmönen näitä varmaan sanothan dirtbageiksi ja vaikka miksi, mutta tämä on tämmönen Dry Grip Animals firman tekemä, käsiin tehty Suomessa tämmönen dirtbagi. On tosi hyvä, toimii hyvin kädessä. Tässä on suunniteltu kaikki niin tämän frisbeegolfaajien suunnittelema, niin tästä toiselta puolelta kun taputtelen, niin täältä tulee ulos
tätä ainetta, joka pitää kädet kuivana. Ja tämä toinen puoli on sitten paksumpaa, niin siihen voi sitten puristella. Sitten ei tarvitse sitä valkoista ainetta pyyhkiä tuonne housuihin, vaan tässä on tämmöinen pyyhe, johon voit sitten pyyhkäistä sen käen. Että ei tarvitse näkeä aina tuolla kisavideoillakin, niillä ihmisillä on aina tämä puoli valkoisena, kun on sitä magneesiumia vai mitä ikinä heitä tulleekaan, niin pyyhkineet sitten sitä housuja vasten. Niin turha sotkea housuja, vaan pyyhkäistä tähän näin. No sitten, katsotaanpa ne utility-kiekot. Ihanat temppukiekot. Nämä on semmoisia kiekkoja tosiaan, että nämä tulee ihan niinku radan perusteella valittua, että onko siellä joku tietty väylä, missä tarvii just tiettyä kiekkoa. Ja nämä on ehdottomasti niitä kiekkoja, mitkä putoaa ekana päkistä pois, jos tarvii alkaa vähentämään. Tämmönen uutuus, kun tämä on tämmönen kuin Berry K1 Glow 2002 Berry Kastaplastin kiekko. Ja tämmösen ostin ja kokkelin ja tavallaan rakastuin tähän heti. Tämä ei lennä mihinkään. Tämä ei tässä ole yhtään liitoa. Tämä on semmonen, että kun heität tämän, niin se menee vain flättinä ja suoraan koko matkan. Ja heität aika kuinka lujaa tätä heität, niin tämä vain ei lennä kuin sen 50-60 metriä. Ja tämä on siinä tapauksessa hyvä kiekko, jos oikeasti sulla on siinä väylässä pituutta se 5-60 metriä ja sen jälkeen OB, niin se voit heittää ihan täysillä ja tiedät, että mä en mene sinne OB:lle asti. Tämä vain tulee alas niin kuin kuolleena tavallaan, tipahtaa alas. Ei mihinkään päin, jos se täytä kulmaa, niin ei tuota feidaa eikä skippaa. Täällä Hiirosessa esimerkiksi väylä 11 on semmonen, missä on OB kummallakin reunalla. Semmonen putteriväylä ja takana OB. Niin siihen voisi olla tosi hyvä, että kunhan vain heittää sen sinne, niin se on korin vieressä. Tosi mielenkiintoinen kiekko. Panhan mä sen tuonne. Sittenhän mulla on täällä ainakin Air Riveri ollut aikaisemminkin mulla päkissä. Eli tämä on minun rollerikiekko ja tämmönen ultra-alivakkaa kiekko. Toki tällä voi heittää myötätuulen, jos on oikein ankara myötätuuli, niin tästä ei tarvitse niinku pelätä, että tämä lähtisi hirveästi feidailemaan. Silloin on sitten vaihtoehtona tämmönen C-Linen FD. Tällä mielellä ei oikein rollereitakin osannut heittää. Mutta sitten jos tarvii heittää tosi ylös ja luottaa siihen, että se pitää sen ansan loppuun asti, niin tämä C-Line FD on siihen hyvä. Ja varmasti tosi hyvä aloittelijan kiekko. Tämä painaa vain 151 grammaa. Ja jos tämmöisen löydätte kaupasta, niin ostakaa ihmeessä. No sitten. Tämmönen. Paljon keskustelua herättänyt Elevation Koi. Tämä on ihan tämmönen täysin lerppukiekko, josta voisi tehdä pallonkin ja heittää pallona sen sinne korille. Tosin nyt taisi tulla semmonen PDGA-sääntö tälle vuodelle, että se pikkusen rajoittaa niiden kiekkojen muokkaamista ja niistä, että tekisi palloa ja heittäisi korille. Mutta tällä on oma käyttötarkoitus. Tämä on niin pehmeä ja löysä kiekko, että kun tämän heittää mihin tahansa kalliolle tai jyrkkään rinteessä, niin tämä vain niin kuin asettuu siihen kuin märkä rätti. Ei tarvitse pelätä niitä rolleja. Ja jokuhan voisi pikkusen niin kuin sääntöjäkin huijata sillä tavalla, että puttaisi tällä jopa. Jos tällä puttaa lujasti koria kohti ja se osuu vaikka sinne alarautoihin, niin tämä luultavasti jää kiinni siihen alarautaan, kun tämä on niin pehmeä. Ja olisi silloin hyväksytty kori. Mutta itsellä on ajatellut käyttää just niihin rinnepaikkoihin ja tämmöisiin, että jos on kori hankalassa paikkaa rinteessä ja haluaa vain laittaa sen nostolle siihen, niin tämä jää takuulla nostolle. Koska tämä on niin kuin märkä rätti. Sitten on pari tämmöistä todella ylivakkaita kiekkoa. On ollut itsellä pitempään jo päkissä tämmönen Frostline Moonshine Sparkki, jota käytän vain käytännössä upsiheittoihin, koska tämä on sen verran pehmeätä muovia, että tämä ei käy kipeää, jos heittää peukkuupsia, vaikka otat tosi puristat lujaan otten, niin tämä on niin ylivakka, että tämä tekee ne temput siellä ilmassa nätisti. Ja tämä lentää pisimmälle varmasti noista upsikiekoista, just siitä syystä, että se on pehmeä, sillä uskaltaa heittää lujasti ja se on niin ylivakkaa, niin se lentää. Tämä on vain 7-nopeuksinen, joka tekee sitä hyvän upsikiekon, kun tässä ei ole liian leveä rimmi, niin lyhkäisilläkin sormilla saa kiinni. No sitten mulla on täällä tämmönen kuin tiltti. Minä en edes tiedä, että miksi tämä on täällä päkissä. Tämä on kuitenkin metatiltti. Tämä on ehkä sen takia päkissä, että tämänkö kaivaa esille tuossa tiillä, ja niin siinä tulee semmoinen vähän semmoinen, kaikki katsoo vähän, että mitä ihmettä, teurastaja otti tiltin kätte, että nyt tulee jotain legendaarista. Niin jos haluaa niin kuin hämmentää tilannetta, niin ottaa tämän kätteen ja sitten ihan varmasti niin kuin se kierroksen jälkeen niin alkaa niin kuin kaupungilla kiertämään huhu, että teurastaja heitti sen ja sen väylän tiltillä. Niin
Tämä on ehkä vähän sen takia. Tämä on semmoinen niin showcase-kiekko, että tällä ei niin oikeasti tee yhtään mitään. Tämä on niin älyttömän ylivakka, että eihän tämä lennäkään mihinkään. Mutta silloin kun on kierros jo pilalla ja haluat tehdä vähän semmoista showcasea, terveiset Eero Soroselle, niin kaivaa tiltin esille ja sillä saa parhaat showcaseit tehtyä. Tässä oli kaikki teurastajan kiekot kaudella 2022 ja oikeastaan kaikki ne tavarat, mitä siellä kulkee mukana, tuli samalla esiteltyä. Juomista pitää olla aina totta kai juomapullo. Itse käytän Hardsporttia juomana, voin sitä suositella kaikille. Se on Suomessa suunniteltu juoma ja kaiketi tämmönen lääkinnällisten henkilöiden suunnittelema jopa. Ja vanha, tosi vanha tuote. Itse jo lapsena mulle äiti pakotti juomaan jo silloin jo Hardsporttia, kun piti mennä hiihtokilpailuihin. Mutta anyways, juomista kannattaa olla aina riittävä määrä mukana. Ja tietenkin sitten jotakin evästä, että jos on pitkä kierros ja kisakierros, ettei sinne hyydy sen takia välille. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be